Vaikka Saimaa on vielä jäässä ja näyttää aika hiljaiselta ja rauhalliselta, niin jään alla on paljonkin elämää. Saimaan norpat on lähtenyt liikkeelle uimaan pitkin Saimaata ja jättäneet pesänsä, jotka on jo romahtanut. Saimaan norppa emo ui kuuttinsa kanssa jään alla ja tutustuu siihen lähiympäristöön ja odottelevat vielä siellä sitä aikaa, että kuutti lähtee sitten itse yksikseen uimaan ja etsimään kaloja. Huhtikuussa on päivitetty kalastusrajoitukset, joita on tehty Saimaan norpan turvaksi. Ja juuri nyt on erityisen tärkeää ottaa selvää ja tietää, missä kalastaa ja miten kalastaa ja missä ei, sillä Saimaan norppa on edelleen erittäin uhanalainen.